Iltaa. Saisipa sinne pieni vene katsaa. Nyt on vene laitettu veteen. Siellä se oikein kiiltää. Siinä minä olen nyt niin... Siihen on laittanut pari putkea, eli siinä voi vapaan pitteä. Ei tarvitse tulla venneen pohjalla aina. Pitte, siinä on toinen putki myös. Siinä on nyt nostokoukku tällä hetkellä. Ja huop haavilla laittoi minkä tahansa. Mä ajattelin, että minä ostan sitten yhden vielä. Semmoisen, mihin se kolme paikkaa, se mihin saa vapoja. Ja aina kun on tavaroita enemmän mukana, niin on mahdollisuus laittaa tänne etulla remise pitkin lattiota. Niin. Nuija. Nuo on tosiaan tuo putki, niin se on sitten kierteellä. Tämä saa tuota pyöriteltyä irti. Irti ja tarvittaessa nuo putket. Tuolla on sitten spintupeille. Katsokaa, se on kovasta styroksesta. Pystyy spintupeja ja vieheitä pitämään siinä. Ei tarvii aina kaivella, ruveta kaivelemaan pakeista, vaan ne on tuossa suoraan. Voi olla käden ulottuvilla. Noitakin mulla on niin paljon, niin siinä voi olla valaaminen aina. Spintupeja ja sun muita vieheitä. Joo. Semmonen on tosiaan. Nyt tilanne ja... Otetaan tuo vapautusta mukkani. Tuo vapautta mukkani. Nostokoukku voi olla siinä. Hommasin nyt nostokoukku. Teleskooppivarrella. Niin. Sattuu iso haki tulemaan, niin voi silläkin ryppästä ylös se mahuimänne ja näin ikkästä. Joo, sillä on tosiaan käästä otettu verta tänne. Kiekoputken tulehus on piällä. Yllätys, yllätys. Se on joka vuosi. No! Nyt minä tiesin, että se johtuu tasan tarkkaan työstä. Tuolta työhommista, kun siellä joutuu olemaan ei hirveästi, mutta siinä joutuu niin pölyn kanssa olemaan tekemissä vähän. Niin sanotusti. Niin heti räppäs kiekoputken tulehuksen pian. Että pitää kahta, että ruppeeko se asettumaan vai onko se niinku siinä betonimyllerin hommassa, kun siinäkin on sitä niin pölystä, niin tuota, senhän minä joudun silloin lopettamaan, kun se kiekoputken tulos ei loppunut, kun se on jatkuvaan pian. Niin. Pitää nyt toivoa, että tuota ei tulisi. Ja kun ei, kun tuo jakso ei sitten olekaan, kun tuonne jouluun asti suunnilleen kestää, niin saisi tuosta rahat pois, niin kuten niin hyvä palakka on, niin tuota, toivon, että kestäisi nuo keukot nyt sen ajan. Paperimaskia. Vähän parempi maski pitää ehkä hommata siihen, kun silloin kun joutuu pölyissä tilossa olemaan, että se paperimaski on vähän niin jänää, että se aika herkästi siltä sivulta kyllä valskoo, että tuota. Mutta ei siinä mitään, tämä on loppuviikko, nyt on sairaslommoja. Sairaslommoja. Mutta eihän se mitään, siitäkin se on palaka. Palakan kun on lääkärin todistus toimitettu, niin tilanne on nyt tämä. Mutta ei siinä mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin maalikäsitunnelmiin. Hei. Sormuksessakin on sinistä maalia. No, ei se haittaa. No niin, hei hei.